Hei, nyt mä oon lähtenyt etsiä uusia kalapaikkoja. Tulin tämmöselle merenrantapaikalle. Tässä syvävesi pitäisi olla lähellä rantaa. Mä oon kartoista ehtinyt aina vähän uusia paikkoja. Tää on semmonen, missä mä en ole ikinä käynyt. Ajeltiin tänne ja sitten käveltiin tänne ja nyt ollaan täällä. Mulla on haakussi anorakki päällä. Mä tulin tosta metän läpi perushupparit päällä ja muuta. Ja mä katson, täällä on kylmä, tuulee. Tämä estää tuulen, tämä anorakki. Elikkä kuulee varmaan mikrofoneissakin, että tuuli käy. Tää on toinen niinku kuoritakki käytännössä. Sitten mulla on kamoteltta, kahvipannua. No itse asiassa teepannu tällä kertaa, mulla ei kahvia mukana, keitellään teetä. Mutta mulla kiinnostaa kaikkein eniten tässä se, että onko täällä kaloja. Tuossa itse asiassa yksi isäntä tuli vastaan ja se kertoi, että kyllä on. Että kuulemma ahventa pitäisi tulla tästä. Ja silloin me lähdetään kokkeilemaan ja katsotaan sitten tuo leirihommaa myöhemmin tässä. Mä etän nuo kamppeet johonkin tuohon rantaan ja lähdetään tästä kiertelemään. Otan jikivapa kätteen ja vähän jikejä ja testataan, tuleeko kallaa. Mulla on tässä käytössä Glossi S722. Elikkä tämähän on kuhavapa. Tai kuhajikaukseen tehty. Sitten tästä on olemassa myös ahveversio. Mä otin tämän jäykemmän sen takia, että mä pystyn heittämään rannasta vähän raskaampaa jikiä vähän kauemmaksi. Mut silloin jos ollaan veneilemässä ja kalastaa ahventa, niin ei ehkä ole syytä valita raskaampaa settiä. Sitten siinä on tuo Scandinavian Tacklen Aapo. Aapo Kelaa löytyy sieltä. Ja siinä on joku 0,14 punotussiima. Mä laitan tuohon tapsia puoli metriä, 40 senttiä, 30 senttiä. Sitten mulla löytyy repusta vielä semmonen naamioverkko, eli vähän niin kuin metästykseen löytyy paitsi tätä kampetta myöskin, ei ole pelkkää kalastusta. Ja tämäkin anorakki menee ihan sorsapassi, saadaan jossakin muussa metästyksessä oikein hyvin, kun täällä on tämmönen kamokuvio. Ja sitten housut on myöskin kamokuviolla. Sitten tästä eestä pitäisi löytyä tasku. Katsotaan mitä täällä on. Sääskihuppu. Eli menee ihan sääskitakkina myös. Tosta vejetään, niin se kiertää tästä hupun ympäri ja sitten meillä on sääskiverkko tossa. Lyö se takaisin sinne, nyt ei oo sääskiä enää. Mä aloitan, että ei tälle kesää enää sääskiä paljon tuukkaa. Hirvikärpäset saattaa olla ongelma tuossa syksymällä ja hirvikärpästakkiakin löytyy. Ja tämähän menee varmaan hirvikärpästakkina tämäkin. Mä en oo ikinä hirvikärpästä nähnyt, mä en tiedä miten se käyttäytyy. Mut se on kuulemma ärsyttävä otus. Ja joskus niitä on, joissakin paikoissa niitä on paljon. Jikenä käytän nyt Elmapin pleaksädejä. Ja mä laitan tämmösen jikin, missä olisi jikinuppi, tommonen 10 rammaa. Tää on erittäin hyvä jiki. Tää on tämmönen salakan mallinen ja oikeastaan kaikki pikkukalat, mitkä on ahvenen luonnollista ravintoa. Tää menee niinku siihen kategoriaan. Kuore, norssi, silakka, salakka, särki. Kaikki on vähän samanmallisia. Siinä on vähän reilu jikinuppi, 10 rammanen. Lähdetään tällä kokkeelle ensin. Jos kalat on tässä lähempänä, niin silloin me ei tarvita niin isoa jikipäätä. Mut mä aloitan sen takia isomman nupin, mä voin tällä heittää vähän kauemmas. Siinä on vaan se riski, että se menee pohjaan ja jää sinne, jos on liian raskas jikipää. Mut otetaan se riski. Katsotaan miten meidän käy. Aletaan kalastaa ja lähdetään kiertämään vähän noita rantoja ja koitetaan löytää sieltä joku kala. Sieltähän tuli hyvä kone ahaven. Heitin tuonne niin kauaksi kun lentää ja muutaman kerran meinasi jää pohjaan kiinni, mutta monofilisima pelasti. Ja sitten sieltä nappas kuule iso ahaven. Mennään katsoa minkälainen se on. Eikö tää on ihan hyvä ahaven, hä? Mun mielestä on. Näitä lisää. Jatketaan kalastusta ja kokkeillaan saa sieltä vielä joku toinen kala. Ei jätetä tähän yhteen kallaan tällä kertaa. Kävin tuolla tuon niemenkären takana heittelemässä, tai oikeastaan heittelinkin tätä reunaa ja kävin tuolla. Ja ei kalahavaintoja. Se tuulee nyt suoraan tuolta. Ja mä luulen, että me voitaisiin vielä käydä tuonne päin kokkeilemaan. Siellä on kyllä tommosta heinää välillä, että pitäisi siellä haukiakin olla jossain. Mutta tää oli tutkimusmatka, eikä niin sanottu kalareissu. Eli nyt mä tiedän vähän minkälainen paikka tää on.
mä voin ehkä venneellä ajaa tuolta tänne ja tulla kalastelemaan. Käydään laittaa meidän leiri tuohon pystyyn johonkin. Ja sitten kun lähetään, niin käydään kalastelee vielä tuota reunaa. Vähän niinku tuolta päin lähtiissä. Lähdetään pystyttelemään telttaa johonkin. Katsotaan joku kiva paikka tuolta. Tästä löytyy tämmönen sopiva kolo. Laitetaan tuohon meidän kyttäystelttä. Ja sitten tästä vielä naamioverkot yli. Niin jos ajatellaan, että oltais sorsa passissa, me oltais tässä niin kuin, vähän niinku piilossa. Me nähdään oikeastaan kokonaan tämä puoli, mitä tuolla tapahtuu tolla puolella. Selän taakse ei nähdä, kun siellä on metikki, mutta 180 astetta etupuoli nähdään tästä. Eli tää teltta on Hunter 2. Mahtaa olla kahden hengen teltta. 150 kertaa 150 on pohjapinta. Ja korkeutta 165 senttiä. Eli tää on vähän niinku pilkkiteltta, mutta tää on kyttäysteltta. Ja vedetään se nyt pystyyn tuohon. Mä näytän, kuin helposti se onnistuu. Eli siinä on kyttäysteltta. 165 on katon korkeus. Siellä ei ihan mahu seisomaan, mutta tää pienempi kyttäysteltta on johonkin passihommaa, että ei ole niinku ihan sorsametästykseen. Mutta siinä isommassa teltassa katsotaan sitä kotona sitten. Siinä on katossakin reikä, eli sieltä pystyy ampumaan vähän niinku katon läpi. Pystyy tujottelemaan ylöskin päin. Täällä on verkkoikkunoita. Saa vähän sääskiä toiselle puolelle, ettei kaikki tule sisälle. Yhdessä reunassa on oviaukko ja sitten täällä on kulumissakin tämmöstä verkkoa. Siitä pystyy ampumaan, tuijottelemaan, katteleen tonne päin. Kolmessa nurkassa on tämmönen aukko, mistä pystyy katteleen tonne päin. Ja sitten sivuilla on tämmöiset aukot. Ja näissä on kaikissa verkko sekä sitten tämmönen sulettava läppä. Ne saa kokonaan kiinni, jos ei tarvi pitää niitä auki. Tämähän on niinku pilkkiteltta, mutta tää on metästykseen tämmönen kyttäysteltta, eli jotakin jänis-kettujahtia, en mä tiedä edes mihin kaikkeen passihommaan tämmönen käy. Eli siinä on meillä kyttäysteltta ja meidän pitää vielä naamioida tämä leiri hyvin. Eli tässä on naamioverkko 2,4 metriä korkea ja 6 metriä pitkä. Ja vedetään tuohon teltaan eteen vielä naamioverkot, niin silloin kukaan ei näe, että me ollaan siellä keittelevässä teetä merenrannalla. On tuommoista harmaata kalliota ja sitten siellä on tuommoinen möhkäle, niin eihän toista tavallaan tiedä. Jos ajatellaan, että sä oot sorsa ja sä lennät satasta ohi, niin ethän sä huomaa, että siellä on naamioverkot tuolla. Pitäisikö meidän vähän parannella tuolta? Mä käyn hakkeen noita puita tuolta metästä, tämmösiä merentuomia, niin pistäisin vähän paremmin vielä. Mä pistän kivien koloihin nuo pystyyn ja vähän kiviä ympärille, niin mä luulen, että me saadaan tuo paremmin. Siinä on ensimmäinen tolppa. No katsopa miltä se nyt näyttää. Siinä on teltta tuolla takana. Siihen jää vähän tuommoista tilaa, missä saa olla niinku suojassa. Ja tämmösiä virityksiä monet rakentaa sorsajahtiin. Eli tässä on naamioverkot etupuolella ja sitten on teltta takana. Muutaman kerran on sorsajahdissa käynyt, mutta mulla itellä ei ole metsästyskorttia. Olen miettinyt sen hankintaa. Mutta kyllähän täällä viihtyisi hyvät evät ja pari kaveria, niin sehän menisi vaikka viikonloppu tämmössä oikein hyvin. Tuo on sen verran pieni teltta, tuolla ei mahu kuin yksi nukkumaan. Mennäänpä telttaan ja aletaan keittelemään teetä ja pidetään semmonen lyhyt tauko tässä ja katellaan vähän ja ihmetellään ja sitten lähdetään vielä kalastelle, eli mennään rantaa tuonne päin ja kokkellaan saada lisää kaloja sieltä. Hoksasin tässä aika, mulla ei mitään jakkaraa, että olisi vaikka voinut ottaa joku jakkara. Meillä on täällä tää Hakussin T14 keitin. Keitellään tässä nuo lämmikkeet. En ottanut kahvia mukaan nyt. Mä oon jättänyt semmosen päiväkahvittelun pois. Tulee aamuisin juotua kahvikuppia.
sitten ei oikeastaan muuten. Tähän T14 sen tulee nämä jalat mukana. Mä en monestikaan tää käytä, mutta silloin kun jos on tämmönen alusta tai tää ei oo mitenkään tasainen, niin tämä kolmijalka vakauttaa sen. Kolmijalka löytää aina maastossa itsensä tasapainoon, mutta sitten jos on tää pyöriä pullo, niin saattaa vähän tässä heinikossa pyöriä, niin parempi, että vetää se tuo jalka tuonne alle. Ei muuta kuin kaasu auki ja sieltä. Tässä pannussa on nämä lämpörivat täällä alla. Mä oon testannut, niin tää on huomattavasti nopeampi. Eli se keittää vettä paljon nopeampaa kuin perinteinen kahvipannu. Päivän teevalinta on viisasten tee, ja mä yritän, että olisiko tästä apua siihen, että jos sitä viisastuisi niin paljon, että ymmärtäisi, missä kala on ja mihin se ottaa ja milloin. Ja ei muuten ole edes hunajaan mukana nyt. Nyt on tapahtunut virhe, mä unohdin hunajan kotia. Vesi alkaa olla kuumaa, höyry nousee ja sitä on turha keittää liikaa, kun me sitä joudutaan jähyttelemään sitä, niin ei keitellä sitä. Sammutetaan tuo keitin. Ei mitään, odotellaan ja kohta maistellaan, mille maistuu viisasten tee. Haakussilla on tämmönen lusikkahaarukka vehtisarja. Mä otin tän lusikan mukaan. Ja mulla kun on rosterinen tuo kuppi, niin näillä voidaan sekoitella. Raikas merituuli puhaltelee. Joo. Ihan ok. Maito ja hunajaa olisi kyllä pitänyt ottaa, mutta nyt en vaan sitten muistanut. Mut mä menen istu tuohon kivelle ja mä hörpin tää teetä ja annetaan ajan kulua. Nautitaan! Teet on hörpitty ja aletaan purkaa leiriä. Tämmösen teltan purkaminen on hyvin yksinkertaista. Painetaan kyljet sisälle ja sitten katto. Ja ei muuta kuin tuonne säilytyspussiin. Verkko kans pyöritellään pakettia, mä pistän sen tuonne reppuun. Ja se muovipussi, mikä tuli tän verkon mukana, niin siihen laitetaan nyt se kala. Elikkä me saadaan se kalakin vietyä sitten kotiin. Ja sitten lähdetään tuohon suuntaan. Lähdetään ehtiin lisää kaloja. Täältä tuli tämmönen reilu kilo hauki. Tämmönen ruokakala. Saatiin toinen kala täältä. Siellä on tuo jiki tuolla suussa. Sain kalan rantaan, niin katkesi siima. Ei voi mitään, mutta otetaan tämäkin ruuaksi. Se on tommonen 1,5-kiloinen, siitä saadaan ihan hyvät filleet. Veji haue fileeksi. Pelkät filleet lähtee kotiin ja turha me tuo koko kallaa otetaan. Otetaan vaan nämä filleet tästä ja jätetään loput tänne rantaan linnuille syötäväksi. Siinä on ruokaa. Enää perunat puuttuu, niin saatais kalakeitto tehtyä. Mulla on tuo tavaraa tuossa niin paljon. Suht raskasta ja kulukia tässä pitkin rantoja, niin painutaan tästä kotia ja katsotaan vielä sitä toista telttaa kotona sitten, että minkälainen se on. Nyt ollaan kotona ja tästä voidaan katsoa, että mikä näiden kokoero on. Eli tää on se isompi teltta. Tässä kun seistään vieressä, niin tää on reilusti korkeampi. Tässä isommassa teltassa on koko seinän levyiset ikkunat joka puolella. Tässä on sääskiverkko ja sitten siihen saa tämän erillisen peitteen vielä päälle. Sitten tää katto saadaan tästä auki. Eli auki ihan kokonaan. Tästä onkin aika hyvä sitten lähteä tähtäilemään. Et jos on vaikka jossakin varispassissa, monesti laitetaan joku huuhkaja johonkin puuhun ja katellaan vähän sinne päin, niin täältä pystyy tuijottelemaan. Ja tietenkin käyhän se nyt sorsa ja kyyhkyjahtiinkin. Kyyhkyjahti on ehkä vähän mennyt ohi, mutta sorsahommissa tulee ne muuttolinnut pikkuhiljaa, eli siihen kauteen kannattaa valmistautua. Nämä molemmat teltat on tarjouksessa nyt seuraavat 2 viikkoa paitsilla. Käy kahtomassa. Mä laitan linkit näistä teltoista, naamioverkoista ja sitten kamopuvusta tuohon videon alle. Elikkä ne kaikki löytyy sieltä. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia, moi.